enemmän on jengi, niin se enemmän me ollaan niin kuin oltais emämaas, eli Brasilias. Tää on kyllä hienoa. Tuolla on tommonen liukuovi, niin mureneessa se pysyy kiinni. Jengi aina yrittää avaa sitä, mutta mun mielestä on niin siistiä, kun tulee hiki ja peilit menee huuruun. Tänne on tultu tekee hommia, kotosit huilata ja pidetään niitä ovia auki. Lukkopainipäivä, vaikka aamulla aina sit fysiikkaa tietysti ekaksi. Ikinä ei olla valmiit. Meillä on ikinä viimeinen versio itsestämme. Aina pystytään kehittymään. Tämmösen kanssa kiva paini. Täytyy nyt ainakin kesäkuun loppuun asti. Mulla leikattiin eturistisiteet ja sivusiteet ja sitä parannellaan tässä parhaillaan. Siellä oli kaikki poikki, meni tyhmästä liikkeestä, en tehnyt mitään muuta kuin näin. Sit pamahti. Ja nää on nyt oikeastaan, onko ne kolmannet painireenit? Sit sen jälkeen, leikkauksesta on nyt puoli vuotta. Tietysti se on sitä, mitä mä rakastan tehdä, on tää. Mut on se niinku paikkapaikoa aika synkkää, kun on semmonen se vahvuus, se oma osaaminen, niin se vahvuusalue, niin se on viety pois tästä mattopainisesta, kun jalka leikattiin. Hauskaa se on, mutta kyllä niin kuin nytkin tuntuu jalaset. Ja siellä seuraava nuori hirvas odottaa. Oho, se on raskasta. Tuommoiset nuoret hirvat, niin ne yrittää repi päänahkaa koko ajan irti. Se on hyvä vaan, mut ei kai. Toi oli fiksu ja hyvä jätkä, niin se ymmärtää. Se miten toi muuttaa oma peli, niin on se, että mun vahvuus on liikkuminen. Ehdottomasti liikkuminen. Nyt se liikkuminen on niin lapsen kengis. Ja mä joudun periaatteessa käyttämään niinku aika paljon voimaa, että mä saan pidetty ne jätkät siellä alla. Kun ennen mä oon tehnyt sitä, kun ne siltaa käyttää voimaa, niin mä oon sit ollut sen niinku sen pienoisen askeleen edellä. Ja niinku sillä vienyt sitä matsia. Nyt se on poies, kun ei jalka mene koukkuun, ei se mene suoraksi ja se on semmonen kohmelo. Niin. Se on aika hanurista. Mut tukka hyvin näkyyks kello. Se on niinku näitten painireenien pahin suola, et menee viikset huonosti. Kolmannet lukkopainireenit mulle. Ja koko ajan niinku mä pyrin ottamaan vähän niinku sellai paremmin ja paremmin. Mut onhan se vielä ihan lapsen kengissä silleen, et en mä pääse tekemään niitä mun oikeita asioita, että menee päällä makaamiseksi ja tosi huono liikkumista. Ja sitten taas mun vahvuus on tosiaan se liike ja ketteryys ja äly siinä pelissä. Niin tossakin kun mä painin, niin mä huomaan sen, että vitsi, tossa on paikka, tossa on paikka, tossa on paikka, tossa on paikka. Niin sit mä snadisti turhaudun siitä, kun mä en pysty tekemään niitä. Mä en niinku pääse sinne, kun toi on niin klomppu vielä toi jalka. Ja sit se ei tosiaankaan niinku, se ei taivu tän enempää vielä. Sit toi niinku rupee olemaan jo aika maksimei. Ja sit suoraks vääntäminen vähän sattuu, niin se tietty hiukan kiusaa. No joo, onhan mä niinku lajireeneissä silleen käynyt, että mä oon käynyt pistareilyämässä kerran 2 viikossa. Ja sit on tehty tuota fysiikkaa ihan hirveesti, mut se on ollut niin sanottu lajiomasta fysiikkaa. Pyritään tekemään kaikki liikkeet niinku NS-otteluasennosta. Ja täytyy muistaa, että se on kuitenkin se vapaaottelu, se mun laji. Et paini on tuommoista istumista ja makaamista, mut vapaaottelu lähtee aina pystystä, niin siitä pitää olla jäntävä, terävä ja pitää olla myöskin räjähtävä. Ja räjähtävyyshän on mun yksi vahvuuksista. Niitä ollaan kehitetty.
Mut siis joo, ennen kaikkea tää on niinku mentaalisesti iso juttu, että mulla tulee tällainen soija ja mä tuun painisalille, tää on mun duuni, se tuntuu hemmetin hyvältä. Mä pääsen tekemään tätä nyt jo, vaikka se on puoli vuotta vasta leikkauksesta. Ja vaikka se jalka sattuu silloin tällöin, niin silti mä pääsen tekemään tätä. Just tänään oltiin psykologilla ja juteltiin niin kuin menneestä, tapahtuneesta ja kaikesta, niin kyllä mä sanoin, että en mä haluaisi sanoa, että mä olin masentunut, mutta snadisti sellaisia oireita, niin mun psykologi rupesi nauramaan ja sit se oli silleen, että snadisti. Mut nyt ollaan jo niin sanotusti voiton puolella ja hymy on huuleissa ja huumori on mukaan, niin silloin yleensä kun mun tekemisessä on huumori ja mä tuun salille ja heitän läppää, niin silloin musta näkee, että hommat toimii. Mitä lähtee ekana? Et lonkero jäi. Ja nyt täytyy sanoa, että nyt ne toimii. Toki tää on vielä kuntouttamista sinällään. Oma kunnianhimoinen tavoite oli, kun jalka leikattiin, että syksyllä mä ottelisin ja mut sanotaan, että nyt kesäkuun loppu olisi jalka siinä kunnossa, että pystyisi tekemään asioita jo tosi hyvin, niin sit se tarkoittaisi lähinnä sitä, että marras-joulukuussa pystyisi ottelemaan. Ja onhan se merkattu mun kalenterinkin jo, että marras-joulukuun puoliväli, niin siihen väliin sopii matsi ja siihen me niinku periaatteessa nyt jo treenataan ja tähdätään ja jaksotetaan tätä tekemistä. Mun pitää tehdä pieni välihuuto. Hyvä, otetaan hörppyvettä! Mut joo, nythän toi, vaikka mä pääsen tekemään tätä, niin toi on ihan niinku puuhastelu, että mä otan fiksuja pareja ja semmosia turvallisia partnereja, kenen kanssa on paininut paljon ja tietää, ettei sieltä tuu mitään yllätyksiä. Niin semmosten kanssa semmoista kivaa tekemistä, niin onhan se eri, että munhan pitäisi olla tuolla toisella puolella ja mua prässättäisi ja ajettaisi semmoista kovaa painikuntoa. Jätkät vetää pystypainiseen näköjään. Mut hei, nyt me eletään tässä hetkessä ja me nautitaan siitä, mitä me nyt tehdään ja elämä on hienoa. Nyt me menen seuraavaksi näyttää vähän tekniikkaa. En ole vielä mitään keksinyt, mutta katsotaan, enköhän mä jotain keksi. Hörppyvettä!